Anteeksi. Ikään tästä on tuo 7 kilometriä. Eikö tuo oli ihan joka suunta? Osaatko sanoa, että miten tuo leija saisi tuolta puusta pois? Sen kun kiipeet hakemaan. Eikö siinä tarvii jotain turvaköysiä? Ei tarvii. Mut tuohan on korkea puu. Eikö se ole vaarallista kiivetä noin korkeaseen puuun? Ei oo. Voi se puttoaminen on. Hei anteeksi, osaatko kertoa, että miten mä pääsen tästä poliisiasemalle? No jos vaikka tuo ahjollaan murtaudut.